Hyvät kuulijat, keskinen kesä on takanapäin ja poliittinen syksy on jälleen alkamassa. Eräs sen merkki on maanantaina alkava budjettiriihi. Niinpä myös pääministeri Harri Holkeri on täällä radiossa jälleen tentittävänä tai haastateltavana, kuinka vain. Tervetuloa, herra pääministeri. Kiitoksia. Omalta osaltani ihan noin vain kysyisin, että minkä vuoksi meillä ei käytetä halpoja elintarvikkeita. Meillä on silakan ylituotantoa. Silakkakilo maksoi eilen Helsingin kauppatorilla 8 markkaa. Silakka on erinomainen ruoka. Sekin on elohopea. Ja mitä vielä? Katson, että esimerkiksi silakan käyttöä tulisi lisätä ja tuollaisten kalliiden, sanoisinko nyt vaikka sisäfileen käyttöä sen sijaan vähentää. Ja voissa paistettu silakka on jo aika kallista sitten. Voissa paistettu. Ei ole. Kyllä minä suostun itse paistamaan toimituspäällikkö Halmiselle kyllä hyvin edulliset silakat. Sopikaamme sitten yksityiskohdista siitä, milloin se tapahtuu. Asia selvä. Aunque no usaran lanzas, ¿no?